lost anyone? My parents. What would you do to get them back? Anything. Where did she go, huh? Helsinki. Tämä nainen ei ole, kuka se väittää olevansa. Sun uusi nimi on Mari Saari. Sä oot sosiaalivirkailija. How did you find me? Miksi taburo vaan ottaa itsensä kiinni? Ei sillä ole kauheasti vaihtoehtoja. Thank you, Mari. Anything unless you mean it.